Jyväskylä tänään kyllä tuhti edustus, ei voi muuta sanoa. Kappojat! STC voittaa! Ei! Voittola yö! 3 rania per äijä. Sitten katsotaan, kumpi menee Grade 8. Niklas valmis. Kifle valmis. Arttu valmis. Yleisö valmis. Yleisö voisi olla pikkasen vielä enemmän valmis. Onks yleisö valmis? No niin! 3 rania! Sit mennään. R2 is DJ2. Come on, man. Nice opinion tour here. Kifle on tullut tänään ihan selkeästi voittamaan kyllä. Kyllä, on saatu. Toka rani. Mikä lähtee? Finaali. Nyt on ja pitääkin huutaa. Oli Aliota finaali. Hurra jää! Kyllä. Ihan hullu meininki. Kohta selviää, kumpi menee Grade 8. Mut sitä ennen minä haluan kiittää niitä tyyppejä, jotka on mahdollistanut tänään tän keissin. Eli kiitokset Gene Citylle, Laine Nikkanen, Luukko, asianajotoimistolle, Kiklin Marlinille, B-Boy-liitolle, Suomen B-Boy-liitolle, opetus- ja kulttuuriministeriölle, Riskihiskille, Dimitrille, R2's DJ2lle, Massi Miskalle, Topi Vanille, A-Rockille, Heavy Haikulle ja kaikille, ketkä tuli paikalle. Nyt saa huutaa jee! Kyllä, ja nyt selviää, kumpi menee Grade 8 Break SM-kisoihin. Lasketaan 3. 1, 2, 3! Kifle, Freedom Crew, Jyväskylä. Sikkoiselle kantaan edelleen.